No niin, oppilaat, rauhoittukoos nyt, tunti on alkanut. Ops, minun täytyykin nostaa nämä. Ai, että olen kömpelö. Oi voi voi. Hei, Diana. Näitkö sä jo sen uuden tytön? Mikä sen nimi oli? Joo, näin mä. Sen nimi on Daniela. Todella kaunis nimi. Se vetää vertoja jopa sinun nimellesi. Ja mitäköhän tuo nyt sitten oikein meinasi? Anteeksi, kullanmurut. Otetaanpas nyt uusiksi, eli tosiaan olemme kemian tunnilla ja teidän täytyy valita tuolta. Siis täältä teidän täytyy valita jotain aineita ja sitten teidän täytyy tunnistaa ne, oikeastaan nämä aineet ja sitten teidän täytyy sekoittaa niitä kahta, jotka valitsitte parin kanssa, eli parityöskentelyä. Annan näistä sitten numerot, joten kirjoittakaa hartaasti ja kauniilla käsialalla ne havainnot. Voitte aloittaa. No niin, mitä aineita otetaan? Mä meen valitteen, et sä osaa. Oletko varma, että et aiheuta räjähdystä? Mikä ongelma tuolla oikein on? No mä voin tunnistaa vaikka tän toisen. Tää on appelsiinilimukkaa. Eli vähän niinku jaffaa. Osaathan sä tunnistaa sen toisen? No osaan tietysti. Se on vadelman hajuista sampoota. No sä saat kirjoittaa kuitenkin. Sulla on kuitenkin parempi käsiala kuin mulla. Ai kiitos. No niin, kullannuppuset. Tunti on päättynyt. Voitte lähteä luokasta. Jättäkää työnne siihen pöydälle, minä sitten kerään ne, kun olette lähteneet. Olet kyllä niin hauska. Kiitos. Ai moi, Jackie. Hei, ootako hetken. Mä kuuntelen Danielan jutun loppuun. Se on kyllä niin hyvä ja jännittävä. No niin, jatka voi. Ja sit mä vaan silleen lensin silleen. Ja oikeesti se oli niin huimaa. Uskon. Haluaisin kokea samaa. Niin mäkin. Vitsi siistiä. Hei, voinko mä joskus tulla harjoittelemaan teille laskuvarjohyppyä? Tietenkin voit. Ihan mukava vain. Voitteko te alkaa tänään? Joo, ainakin minä voin. Voin minäkin. Sopii mainiosti. Mä tästä lähdenkin poikien luokse. Moikka. Jackie! Ai niin, sori. Mä nyt ehdi, mun tää mennä kavereiden luo. Moikka. Hei, mehän oikeastaan voitaisiin jo lähteä teille. Hei joo, mullekin sopii. Voitaisko me eka käydä ostaa ruokalasta jotain? Koska mulla on nälkä. Me saadaan Ashleyin kanssa meillä. Joten me ei mennä nyt ruokalaan, niinpä. Nähdään huomenna. Moikka! Moikka! No, mä kai menen sitten yksin syömään. Mitähän mä ottaisin? Moi! Harmi kun Salla on pois koulusta. Yleensä me päätetään yhdessä mitä me otetaan, mutta en mä saa nyt itse päättää. Mä voin auttaa sua valittaa. Sopiko? Sopii. Mistä sä oikein tykkäät? No mä tykkään melkein kaikesta. Mitä teillä tänään on? Meillä on tänään tarjolla porkkanaa ja sitten on koiran keksejä ja kissoille on kalaa. Joten siitä saatte päättää mitä te haluatte. No eikö päätös ole aika selvä? Oikeastaan juu. Mä otan koiran keksejä. Niin otan mäkin. Mä menen varaa pöydän. Voisitko sä tuoda munkin keksin? Tietysti voin. Ei ollut enää muita pöytiä vapaana. Kelpaahan tämä? Tietysti. Siinä on sulle. Ja tässä on mulle. Hei, sähän oot sen uuden tytön kanssa samassa ryhmässä. Niin kuin Ashley ja Jackie. Näin on. Onko se tyttö mukava? Tosi. Tästä koulusta ei oikeasti löydy nätimpää eikä hauskempaa tyttöä. Okei. Mukava kuulla. Mä käyn nopeasti vessassa, jos ei haittaa. Enkö mä olekaan enää kaunein?